No niin. Nyt vois kattoo mitä PV sanoo. Täällä on kato nopeasti puhelimesta. Täällä taitaa olla -30 astetta pakkasta. Varmistettua. No niin, katsotaan mitä PV sanoo. Täällä on -26 astetta. Mutta Google mukaan -29. Eli -30 astetta cold starttia. Katsotaan mitä PV sanoo. Se on nyt tekniikkana 60 läppis ja 14 mikuni vaparilla ja hiilikuituläpäät, kaikki tällaiset mukavat. Katsotaan mitä se sanoo. Mä luulen, että sitä pitää vähän säätää, mutta lähteeköhän se edes käyntiin. Voit saada vähän tyhjäkäyntiä, toi on niin korkealla. Mun mielestä mä viimeksi saattiin tuon PVn, kun ulkona oli joku... No, oisko ollut joku -5 astetta. En kaipaa vähän säätöä. Hyvä se on aina välillä käytellä noita vehkeitä. Vittu kun on kylmä. Mitä? Tuliko mitään pirumaa? Ihan ok. Lähtekää se tuosta pois.